No se on moro. Kävi sillä, että meni tuo 300 kotari kaupan ja siihen tuli kotari vaihossa. Se kotari mulla on tuolla hallilla ja mä ajattelin, että nyt hakemaan sen tänne kotiin. Sitten otin tätä kotoa mukaan tuon kompuran, koska siinä oli vähän tuo eturengas tyhjä, niin saa sinne vähän ilmaa, niin lähdetäänpä kahtoon, minkälainen peli sieltä tuli vaihossa. 300 haettiin Rovaniemeltä asti ja nelitahti kotari tuli vaihossa. Se halusi kaveri 2 tahi tilalle. Katsotaanpa semmonen testi, kuinka pitkälle tämä kuuluu tämä mikki. Jätin auton tänne aika kauas. Täältä me huristellaan rinteerillä sisään. Ei me vielä ihan sissaasti ajella, kun pitää sitä kotarista tuo rengas täytellä. Täältä kompressori, niin saa ja kotari ilmaa. Se saattaa jo siinä vähän näkyä sivuun. Antapa sen siinä täyttyä. Elikkä tämän näköinen peli on tullut meikäläinen nyt vaihossa siihen 300 kotariin. Ja tämä on KTM EXE525, vuosimallia 2004. Ja se, joka näistä tietää vähän enemmän, niin huomaa, että ei tämän ihan semmoiselta pärältä näytä. Katsotaanpa kohta tuolla ulkona lisää. Täytellään nyt ensimmäisenä tuo rengasko. Se näyttää vähän tyhjältä. Aika matala profiilinen rengas laitettu kyllä tähän. Ja pyörimissyntä muuten on väärin. Mutta 10.70.17 on laitettu tähän. No, kyllä sinne ainakin ilmaa meni. Tää seuraava, jos se tyhjentyy, niin pitää sitten kehitellä jotain. Mutta aika komian näköinen pärrä kyllä kyseessä. Mä pätyn sen tonne pihalle, niin saa ajaa rintteri sisään ja katsotaan tuolla ulkona sitten tarkemmin, mitä tää pyörä. Tämä kaveri Street Factory on vielä kaupan, jos jotakin kiinnostaa. Mä otan linkin tonne alas, niin käykääpä kahtamassa. Ja tuohon kotariin tuli Enduro-renkaat. Enska nastoilla mukaan sitten jotakin hilipet tähän siihen tuli. Ja nyt rintteri sisään, aletaan sitten katsomaan tarkemmin tätä pyörää. Siinähän se nyt komeilee. Ja kuten sanoin, niin tämä on alkuunsa ollut 525 2004 vuosimallin pyörä. Mutta tämä on kokenut pienen faceliftauksen. Katteet on uudemmasta mallista ja samoin myös moottori. Moottori tässä pyörässä on 530, eli siitä seuraavasta välimallista oleva isoin mylly. Ja katteet on sitten siitä välimallista ja samoin kaikki sähköt. Se on ihan siististi saatu kyllä toteutettua se. VMX:n oranssit vanteet ja hyväkuntoiset pientä jälkeä oli täällä etuvanteessa jossakin. Tuolla noin. Se on ottanut johonkin. Iso 320 levy on siellä. Ja kaiken näköistä pientä hilipettä siihen on lyöty. Hyvän näköinen pärrä kyllä kyseessä. Mittarissa on semmonen lukema. 161 tuntia. Ei mitään hajua, pitääkö paikkansa. Todennäköisesti ei. Ja katsotaan lähteekö se käyntiin. Ja mä en oo tällä ihan hirveänä vielä testaillut tätä oikeastaan ensimetrit. Se oli silloin, tuo kumi on ollut vähän tyhjänä, mulla oli se kompura tuolla kotona. Niin en oo vielä hirveänä päässyt testaamaan. Täältä laitetaan hana auki ja sitten ryyppy tuolta noin päälle, niin sehän pitäisi tarvitse lähteä käyntiin. Sehän lähti. Ja sen näkyy laitettu oranssia, jäähdi, letkua ynnä muuta. Öhli siiska. Sekin on laitettu jälkeen tähän. Kone kuulostaa. Hörskyttävä, niin kuin kuuluu.
kypärä päähän lähdetään ajelemaan. Nyt illaksi onneksi vähän poutantui tuo keli, kun koko päivän sajellut, niin en ole päässyt hakemaan tätä. Niin. Mutta nyt! Ei että, komies tässä ilta-auringossa se oranssin väri korostuu oikein. Mulla on yksi 530 kotari ollut. Ja se oli oikeastaan ensimmäinen valkokilpi enduro, mikä mulla oli silloin aikanaan. Niin muistan, että se oli melekonen tykki. Sitten lähetä ajelemaan. Joo, terve. Tässähän tämmönen... No niin, rauhdu. Joo, tota noin. Tässähän on tämmönenkin näin, niin... Sitten tota noin, niin tästä varmaan se saa sammutettua. Vähän niinkö virtalukko. Aivan järjetön vehe. On meillä vielä renkaansa ilma. Ei sen aivan sieltä voi solokenna. Vääntö on järjetön. Olisi tainnut ottaa vähän enemmän vaarita. Täällä on kylmä! Onpa jotenkin helppo ajia. Hyvin tuo moottori käyttäytyy. Tämähän näitä viimeisiä kotarin kaasarivehkeitä. Tämän jälkeen sitten taisi tullakin ruiskut näihin nelitahteihin. Tosi tasaisesti käyttäytyy moottori. Ihan tuntuu olevan säädöissä. Kivasti perää vähän. Tuossa vähän märällä, niin kyllä jaksaa sutia. Kivasti stoppaa kuule isolla etujarrulevyllä. Äänet on hyvä. Näin selvittiin ensimmäinen semmonen pidempi koeajoreissu heti kotiin. No ei ollut kyllä kovin pitkä. Lämmitellään vähän käsiin. No niin, katsotaanpa. Joo, siitä sammuu. No kylläpä oli muuten hauska peli. Siinä on kyllä voima kuin pienessä kylässä. Ja toimi kyllä niin kuin pitääkin. Nyt pitää seurata tätä eturenkaan tilannetta, että vuotaako se sitten enempää. Jos vuotaa, niin pitää sitten käyttää tuo rengas vantelta pois ja tiivistää se kunnolla. Tämä on nyt semmoinen, että tällä pystyy pikkusen jo pidemmän matkaa heittämään verrattuna siihen 300 kotaariin, niin tällä voisi töissäkin pyörähtää tässä joku päivä. Mutta nämä oli tämmöiset ihan ensimmäiset pikkutestit tällä ja vähän esittelin tätä vehettä, niin ei muuta kuin pistähän peukkua ja kanavaa tilaksi, nähdään sitten ensi videossa. Moro!